No joo, mä oon kaikki ihmetietit kokeillut. Ollaan täällä Oulun yliopistolla. Mä itse olen AMKilla töissä ja nyt saatte pikku kurkkauksen mun arkeen, että mitä täällä tapahtuu. Yes! Niin, siis tämähän on oikeastaan se, mitä mä niinku pääosin työkseni teen, eli Stiikan pelailu, jalkapallon versio. Tää on sinänsä haastava, että mä joudun pelaan tätä yksin, koska muut tekee täällä ihan oikeitakin duuneja. Mutta no ei vaan. Oikeastaan tää on se mun tärkein työkalu, eli aika paljon istun, seison koneella, palavereissa, yhteistyöjuttuja hoidan AMKilla yhteyspäällikkönä. Eli kaikki yhteistyökuviot, mä oon niitä hoitamassa. Tää tuntuu semmoiselta sopivaa ekstreemiltä tavalta lähteä itseä haastamaan. Ja mulla on aina ollut vähän semmoinen inho kaikennäköistä ryhmäliikuntaa kohtaan. Mä oikeastaan vuosi sitten mietin kamppailuklubia, että lähtisinkö mukaan, mutta sitten se jotenkin ryhmäliikunta tuntui vastenmieliseltä ajatukselta. Lähinnä se, että siellä pulleja poika pomppii ja joku huutaa, että jaksaa, vaikka välttämättä jaksakaan. Ja oikeastaan tää oli nyt semmonen niin kuin täydellinen haaste mulle. Mulle niin kuin, että mä teen ne omat tavoitteeni tarpeeksi julkiseksi, että mä en kehtä olla toteuttamatta niitä. Joo, jos ajattelee niin kuin meikäläistä, niin mä oon varmaan ne painonpudotuksen moniottelija, että kaikki ihme- ja superdiitit on kokeillut ja niin kuin kuvasta näkyy, niin ei välttämättä ole ihan onnistunut. Et nyt sitten ajattelin, että jos kokeilisi vähän eri tavalla, että se painopiste olisi sinne itsensä kuntoon laittamisessa ja sitä kautta sivutuotteena tulisi sitten se fitimpi kroppakin. Stereotypinen tunnesyöjä kyseessä, eli sitten niin kuin syömisellä on tasapainottanut fiiliksiä, hakenut sitä hyvää fiilistä sieltä ja ehkä se liikunta ei sitten koskaan ole päässyt niin kuin siihen rooliin, mitä vaikka pizza. Että niin kuin on kuitenkin semmoinen avoin aktiivinen sanavalmis persona ja toivottavasti niin kuin mun matka on kivaa seurata sieltä kotikatsomusta. Oi että! Terve! Mitä mä oon laittanut? Mä teen työkseni perushoitoa. Mä oon Invalidiliitolla semmoisessa palvelutalossa. Se on niinku tuetun asumisen yksikkö, missä on esimerkiksi haluautuneita asiakkaita, joita sitten siirrellään ja autellaan kaikissa arkipäiväisissä hommissa. Huomenna on ensimmäiset peruskurssin treenit. Vähän kertomatta jännittää. Koko joulukuu on odottanut, että ne alkais, mutta hyvillä fiiliksillä kuitenkin. Mä oon tähän suomalaisen sarjan mukaan sen takia, että mä oon harrastanut joskus aikaisemmin jo jujutsua, tosi lyhyen aikaa, mä kävin sen peruskurssin silloin aikana. Mutta sitten mä muutin pois Oulusta ja se jäi siinä. Ja nyt kun oon muuttanut tänne takaisin, niin oon miettinyt, että haluaisin kyllä ehdottomasti palata takaisin kamppailuklubille. Mä oon kilpaillut muun muassa pyöräilyssä, triathlonissa ja canicrossissa. Nykyään mä käyn lähinnä salilla muutaman kerran viikossa. Lyydia on tommonen kultainen. Tosi kunnianhimoinen ja tavoitteellinen ihminen ja mä uskon kyllä ihan sata varmasti, että sä saavutat just sen mitä haluat. Ja Lydia on ihan älyttömän hauska. Meillä on tosi ihanaa yhteiseloa, kun voin tänään nauraa yhdessä meidän arkisille tymmähdyksille. Ja sä oot tosi luotettava. Mun semmonen henkilökohtainen ihmispäiväkirja. Tämä tässä on Mauno. Tämä on meidän kahdesta kanista toinen. Ja meillä on täällä tämmönen pieni eläintarha. No niin, se on se ensimmäinen PT-tapaaminen tänään. Lähdetään katsomaan mitä sieltä tulee. Let's go! Morjesta! Morjesta! Teemu, Ville, tervetuloa. Mä oon sun PT tässä matkalla.
sä lähdet kamppailemaan. Eiks niin? Kyllä vai. Laji oli Teven. Yes. Loistavaa. Okei, lähdetään seuraavaksi Storen puolelle ottaa inputin kehon koostumusmittaus, niin saa sieltä vähän faktaa pöytään. No niin, mä sitä päättä jatkaa. Mennä. Ei muuta kuin hyppää kyytiin. Laitan tuon sun pituus. Saat itse näkyä. Ja vähän kylistä irti. Se on aika lailla siinä. Laitti se ID sulle tonne, niin tänne tulee sitten nää mittaushistoriaan uudet mittaukset. Sen näkee heti vähän käppyrät, että meneekö se ylös vai alas suuntaan. Niin tullaanko oikealla ladulla vai ei. Lähdetään tonne noin eteenpäin ja lähdetään vähän keskustelemaan. Käydään seuraavaksi vähän tavoitteita läpi. Mitäs tavoitteita sulla on tälle projektille tai tälle, mikä nyt alkaa? No oikeastaan mulla on semmonen tavoite, että on se painoa koettanut puolta aika monta vuotta. Joo. Vuotta, niin mä lähtisin ennemmin siitä, että mä haluan pistää niinku kroppaa kuntoon ja lähteä reenaamaan. Joo. Ja jos painonpudotus tulee sinne sivutuotto, niin hyvä. Sulla oli ilmeisesti taustalla erilaisia kokeiluita painon tiputtamiseen. No joo, mä oon kaikki ihme dietit kokeilu. Toimiiko? Ei. Tai se toimii, se tulee takaisin. Joo. Minkälainen se sun työ on? Mitä se sisältää? Paljon palavereita, istumista, joo. Koneilla istumista. Kyllä. Miten sä nukut? Vähän. Vähän? No. Kuinka vähän? No keskimäärin varmaan semmoista 6 tuntia myös. Mulla on 2 lasta. Joo. Videot osuu mulla vuoroviikoin. Justiinsa. Ja eli joka toinen viikko mulla on täysviikko aikaa reenata. Seuraavaksi lähdetään katsoa muutama liikkuvuushomma. Katsotaan vähän, onko sillä selkeitä puolieroja. Jos on, niin niihin pitää sitten ottaa tai kiinnittää huomiota, kun lähdetään harjoittelemaan. Saadaan mies toimimaan kunnolla. Nyt on se PT-tapaaminen ja en mä oikeastaan mulle sanoa, että mielenkiinnolla odotan, että mitä se tuo mulle suunnitellut ja mitä mä saan antaa nää suunniteltua eteenpäin. Jep, elikkä nyt tähän tällainen alkukartoitus, missä käydään läpi sun menneisyyttä, miten sä oot tottunut treenaa ja sitten se nykytilanne, mitä sä oot nyt tehnyt. Ja sit katsotaan niiden jälkeen sitten tavoitteita, mitkä sun tavoitteet on ja miten me voitais niihin päästä. Nyt katsotaan sun yleisliikkuvuutta. Tää kattoo sun hartiat, lantiota, nilkkoja. Tosi monta. Elikkä ekaksi niin tehdään testi täällä ja laitetaan keppi pään päälle. Nää kädet pitäisi olla tässä aika lailla 90. Siis työnnetään se keppi tänne pään päälle. Okei. Okay. Sitten kun keppi on pään päällä, sä pidät sen siellä koko tämän liikkeen ajan ja sitten lähdetään menen kyykkyyn. Hyvä kyykky tänne, niin sitten sieltä nostaa ylös. Sitten tehdään tää, teet tää niin monesti. Sano. Ja sitten mennään seuraavaan liikkeen. Vähän jännittää. Tai siis tosi kiva tulla tänne. Tätä on yli kuukausi venattu, että päästään aloittamaan. Ja nyt jännittää, että mitenhän tää lähtee käyntiin ja miten jaksaa joulun jälkeen ja kaikkea muuta. Mutta hyvin se menne, mä oon aika varma. Peruskurssi eka päivä ja perusteesta tullaan lähtemään liikenteeseen. Elikkä tasapainoinen asento, liikkuminen puolustautumisessa. Ja sitten mennään siihen ihan lyömiseen, eli etukäsi, takakäsi ja katsotaan, jos tulee askeleella sitten vielä otettua. Ja otetaan sitten loppuun vielä semmoista niin sanotusti nami-namia, eli voidaan katsoa vähän semmoista rannelukkoa semmoisista käsirysytilanteista tai aluista. Tapsa, Kimmo, niitä totellaan. Aletaan lämmittelee. Käymme selän yli, mä käännän sen pikkurillin ylös ja se ranne taittuu. I'm making hit like a drop kick, cause I got the key like a locksmith. Think I'm playing chess, I see a king, I'm at his neck. I'm 3 steps ahead of every move, now that's a check. Yes, they wanna know my secret, it's because I never slept. All my nightmares of me and 40, life's a wreck. Making up the house.
I'm in the ghost and I be a ghost. What I do is a hobby for most. Come on, bro, I'm on my own. I gotta be known, I gotta be toast. I'm in an amelie no. You would never put the mother. Nyt on eka treeni takana. Hauskaa oli. Hiki tuli jo. Ei ollut yhtään niin haastavaa kuin mitä oli ensimmäisen kerran kun kokeilin, että tässähän niin ihan pääsi kiinni tästä asiasta kai. Mutta jännityksellä odotan keskiviikkoa. Tuntuu ihan hyvältä vähän jännittää ehkä. Mutta pääsääntöisesti ihan hyvät fiilikset. Oletko reenaa? Joo, olen. Takana ja oli kyllä hauskaa ja oli kuuma ja kohta uudestaan. Tuolla nyt te valmentajan mäiskiitu tässä aika kovaa, että toivottavasti itse en ole sen säkiin tilalla kohta.